Moi! Mä oon Inka. Ja mä oon 12. Oikeesti. Vaikka mä vois luulla tosi nuoreksi. Tai nuoremmaksi. Ja sori heti tässä ekana, kun mä räppään koko ajan mun tukkaa tälleen. Tälle koen. Teen näin. Ja että mä en katso suoraan sinne, vaan mä katson telkkari koko ajan, mun sivunäyttöä, mun kännykkää ja kameraa. Koitan katsoa vaan tänne, mutta tässä on nyt niinku 3 muutakin minä haluan katsoa. Ihana ilme. Ja joo, mä oon nyt yrittänyt aika monta kertaa kuvata tätä, mutta koko ajan mä oon tehnyt silleen. Niin, mä hain suojan avuksi. Mä asun semmosessa peräkylässä Etelä-Suomessa, joka nimeä mä en kerro teille, mut se on Vihti. Ja täällä ei oo mitään hurjaa. Aika kovin. Mutta niin. Harrastan ratsastusta, harmonikan soittoa, valokuvausta, blokkaamista. No okei, onks blokkaaminen harrastus? On. Blokkausta nyt ainakin kohta, kun aloitan tämän kunnolla. Datausta, instagrammausta, kikittämistä, whatsappausta, jäätymistä. Joo. Ja mä aloitin vlogkaamisen, koska mä oon seurannut niin paljon vlogeja. Ja sit mä oon koko ajan ajatellut, että mä haluan aloittaa, mun pakko aloittaa, haluan. Ja sitten nyt tänään mä päätin tehdä, kun mä oon yksin kotona. Ja mä haluan aina kuvata, kun mä oon yksin kotona, joten videoita voi tulla vain kerran tai 2 viikkoon, mutta koitan tehdä niin usein kun pystyn, ja sitten mä voin mennä uloskin kyllä kuvaamaan. Ja mulla on 2 kameraa. Sonyn tämmönen joku apua. Tämmönen, missä on tää sivunäyttö. Tämmönen joku Handycam, joku tämmönen jännä. Ja sitten on Nikonin D310 järkkäri, mutta se on nyt äitin mukana. Niin, mä en kuvaa nyt sillä. Ja mua saa seurata Instassa. InkaZZX. Ja Kikissä olen kanssa InkaZZX. Mä vastaan kaikkien kikkeihin, koska mulla on oikeasti koko ajan puhelin päällä ja mukana, niin voitte olla varmoja, että saatte juttu seuraa, jos vaan uskallatte tulla kiittämään mulle. Mä kuuntelen Isakkia, Robinia, One Directionia ja en mä paljon muuta, mutta mä kuuntelen aika vähän musaa oikeesti. Että ei mulla ole läheskään aina Spotify päällä. Niin. Niin kuin huomaatte, harrastan jäätymistä. Varsinkin videoissa. Mulla oli pari kertaa pudonnut tää kamera jalalta, koska siinä ei ole sitä pohjaa. Mä en tiedä missä se on, niin mä joudun laittaa se langalla kiinni, että se pysyy vähän paremmin. Ja mä selitän tosi nopeasti, kun mä oon tosi innoissani. Ja mä en oo kovin innoissani, koska mä en oo innoissani muokkausprojektista, mutta mä haluan, että mä muokkaan nää kohta. Niin eli seuratkaa. InkaZZX, auttakaa saamaan 100 seuraajaa. Oh my god, akku loppuu. Mut videokamerassa on se hyvä puoli, että tarkentaa automaattisesti ja aika nopeastikin, niin kuin varmaan huomaatte. Näin. Ja näin. Että silleen, mä käytän varmaan useimmiten tätä kameraa. Ja mulle saa aina laittaa kommentteihin videoehdotuksia, koska multa yleensä loppuu iteltä ideat. Ja mä en nyt viiti tehdä mitään laukkupostauksia ja What's on my phone postauksia nyt ainakaan vielä. Kun ei nyt kato kukaan, niin sitten menisi vähän hukkaan. Mutta te voitte lähteä nyt sulattelemaan tätä asiaa, että tilatteko sen kanavan. Missä se nyt onkaan se nappi täällä jossain. En tiedä. Vai painitteko te varraksia ja sanotte heippa mulle. Mutta joo.
Niin kiva, kun katsoitte tämän videon. Laittakaa peukkoja myös ylöspäin tai alaspäin. Enkä mene niin huonoa. Mutta joo. Moikka!